ettekö te ihan märkiä? Ja haluatte uudelle laitumelle, niinkö? Meillä on tuossa niiden vesi, kanankalkkia ja nyt mä laitan niille myös tätä merilevää. Katsotaan miten ne syö sitä. Nekin tarvii kaikenlaisia hivenaineita. Oletteko te sadetta suojassa? Eipä uskois, että on kesä. Märkää on. Meillä on huomenna tulossa vuohen teurastus ja yksi vuohista lähtee viimeiselle matkalle. Hän on ollut aika onnellisia vuohia, koska nää saa ihan vapaasti kekkuloida täällä. Viime vuoden kesänne oli melkein vapaana kuin kesän täällä. Ei ollut silloin kauraa tossa. Kaksi ja puoli vuotiaita kukkeja. Yksi niistä menee siitokseen ja pari syödään. Mä aion tehdä siitä videon, missä ei näytetä sitä itse lopettamista. Siinä näytetään sitä tekniikkaa, että kuinka se teostetaan. Kun näitä eläimiä pitää, niin pitää olla valmiina siihen. Ja uskaltaa sitten tehdä sen lopetuspäätöksen usein aikaan. Ja nyt sen aika on näiden vuohien osalta, koska mä en aio enää pitää vuohia. Ja toi osuma lähtee toiseen kotiin. Ja Ontero ja Pilke pistetään pakastimeen. Mä aiotaan syödä ne itse. Mä ostin tämmösen uuden juomajutun. Mä en tiedä miten tää toimii eikä toi myyjäkään oikein tiennyt, joten nyt otetaan siitä selvää. Tää on siis tolle mun lihakanille eli pippurille. Miten tänne nyt pitäis vedin saada? Pitäis sitten mennä tähän ja tänne tuli heti vettä. No niin, pippuri. Jaahas. Tää ei mahdu tästä läpi. Sit se täytyy laittaa tollaan. Joo, eli tää on ihan huurus. Joo, eli sen pitää olla tommosella jollain alustalla tasaisesti ja sit näin. Katsotaan nyt pysyykö se siinä. Mä en tiedä. Tätä ei ainakaan tarvita enää. Kaikki on ihan sotkussa. Sotkussa. Katsotaan keksiksää se. Joo, mä tuun. Mä tuon sulle ruokaa. Mä oon kerännyt sille näitä erinäisiä rikkaruohoja tästä
pellosta. Se näyttää tykkäävän ainakin näistä. Tosta mä en niinkään tiedä. Enkä tosta. Mutta näistä se tykkää ihan kauheasti. Nämä on niitä jauhosavikkoja. Savikoita, miksikä niitä sanotaan. Kiitos ystävä hyvä, kun katsoit tämän videon ja mä haastan sut nyt. Mä aion näyttää. Kiitos ystävä hyvä, kun katsoit tämän videon. Mä näytän aika paljon asioita, joita moni ihminen ei näyttäisi. Elämästäni. Ja huomisessa Voentappo-videossakin luultavasti tulee olemaan suuret riskit, että kaikki ei sitä tykkää. Sen takia mä haastan sut, hyvä katsoja, nyt auttaa mua. Mä tarviin uusia tilaajia. Sä voit jakaa tän videon tai mun kanavan WhatsAppissa, Facebookissa, Instagramissa, Twitterissä, missä tahansa ootkaan. Sä voit lähettää sen sähköpostilla tai vaan lähettää tekstiviesti jollekulle, että oon kattonut tämmösiä ja suosittelen sulle. Tosi hyvä. Suosittelen sullekin. Tarviin uusia tilaajia, koska tän videon, näiden videoiden tekemisessä ei ole muuten mitään järkeä. Olisi hieno, jos olisi ainakin 1000 tilaajaa. Joten jo etukäteen kiitos avusta. Ja huomenna on jännittävä päivä. Nähdään taas. Moi moi!